Tervetuloa suoraan lähetykseen. Tämä on Sanna Ukkola Live ja viimeistä vaaliviikkoa viedään ja ilmahan on tietysti sakeana vaalikuumetta ja vaalikohuja. Äärimmäisen jännittävä tilanne, mutta mitä sanoo entinen pääministeri Matti Vanhanen Sanna Marinin aamiaiskeitistä? Entä mitä pitäisi ajatella perussuomalaisten poistetusta mainoskampanjasta? Näistä ja paljon muusta nyt keskustan Matti Vanhasen, Yleisradion Maria Sannikan ja Ilta-Sanomien Timo Haapalan kanssa. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Aloitetaan tämänpäiväisestä Gallupista. Helsingin Sanomiltahan tuli Gallup, äärimmäisen jännittävä tilanne. Siellä kokoomus on ykkösenä, mutta SDP ja perussuomalaiset ihan ripirinnan. Niin Matti Vanhanen, miltä tuo tilanne näyttää? No, sehän on ollut samanlainen Gallupeissa aika pitkään, noin suunnilleen, että kun siihen pannaan 1%-2 virhemarginaali, niin lopputulos voi olla mikä hyvänsä. Just näin. No mitä sä arvelet, että mikä tulee olemaan tämä lopputulos sunnuntaina? En mä ennakoi. Lähinnä oman puolueen kannatus kiinnostaa, varsinkin Nurmijärvellä. Teillä oli 12,7. Joo, kyllä. Se oli hyvä. Se oli hyvä siihen nähdä, että se on koko ajan oltu siellä 11% paikkeilla. Vaalitunnelma on minusta hyvä, että sattumien kautta tultiin kesäkuussa pidettäviin vaaleihin ja se näkyy kyllä tuolla vaalitoreilla nyt viimeisen viikon aikana, kun niitä on voitu järjestää. Ihmiset on iloisia, valoisalla tuulella ja hyviä keskusteluja. Aurinko paistaa ja Matti Vanhanenkin on ruskettunut. Mitäs Maria, miltä näyttää tilanne, vaalitilanne? No mietin tässä, että jännä kuulla. Ihan alkuun täytyy sanoa, että sanot, että keskustan kannatus 12,7 olisi hyvä. Että aikamoisiin paikkoihin ollaan tultu vaikkapa sinun pääministerikaudestasi. Mutta mitä tulee näihin muihin, niin onhan se tilanne äärimmäisen jännittävä. Mun mielestä se ei ollut kyllä yllättävä millään lailla. Että niin kuin sanoit, niin todella ollaan siellä kärjessä näiden kolmen puolueen kesken aika tasaisesti. Mutta kokoomuksella on kyllä hyvä tilanne tällä hetkellä. Voidaan ehkä käydään niin kuin myöhemmin syihin, niin kuin sitten, että miksi näin on. Mutta että heidän kannaltaan niin se on mun mielestä vaan, että Orpon virhe. Että jos hän tekee virheen, niin sitten on niin kuin peli menetetty, mutta aika vahva asema. Entäs Haapala? Samaan kiinnitin kuin Marikin tuohon Matin lausuntoon, että hyvältä vaikuttaa, kun kannatus on 12,7. Se oli viime kuntavaaleissa 17,5. Mutta, ja 5 prosenttiyksikköä tultu alaspäin siitä. Mutta mä tiedän, että kepulaiset on kehittämässä tämmöistä saagaa, ettei sitä verratakaan nyt viime kuntavaaleihin, vaan viime eduskuntavaaleihin. Ja sitten sanotaan vaali-iltana, että tulos oli yllättävän hyvä ja ellei torjuntavoitto. Niin tätä nyt seurataan, mutta kepulaisethan on onnellisia siitä, kun vihreät oli mennyt taakse kuitenkin. Siinä oli semmoinen pieni marginaali. Mutta muuten mäkin sanon, että ei siinä Gallupissa mitään yllätyksiä. Kaikki ovat povanneet, että kokoomus voittaa tämän. Ehdokasasettelu, äänestysaktiivisuus, kaikki muu tukee sitä. Mutta tämä perussuomalaisten ja SDPn taistelu, sitä on oikeasti suurella mielenkiinnolla seuraan. Kyllähän se on niin kuin siinä, vaikka miten tätä ajattelee ja vaikka on totuttu jo perussuomalaisiin, niin kannattaa muistaa, että heidänkin kuntavaalikannatus oli 4 vuotta sitten 8,8. Jos se nyt yli kaksinkertaistuu, niin se on suomalaista poliittista historiaa sekin. Siis realismi on se, että keskustan kannatus on siellä 11-12% paikkeilla ollut nyt 2 vuotta. Niin. Joo, ja se on niinku se lähtötaso aidosti. Että se on niinku diskontattu jo sisälle. Asia ei kuulu minulle, mutta keskustalaiset on tyytyväisiä siihen, että puolueen kannatus on tippunut tuohon 10%. Katsotaan. Eikä vesille voida. Katsotaan, mikä se lopputulos on. Ei, mutta mä komppaan nimenomaan kyllä saagaa ja sitä, että nimenomaan tässä pelataan sitä, että voidaan tulla voittajina ulos. Tuosta ei kyllä kepu tuu voittajana millään tavalla. Ei, mutta sillä tavalla, että se on nyt todella huono se kannatusprosentti ja siitä puhutaan näin, mutta sitten todellisuudessa teillä on aika paljon ehdokkaita. Eli lopulta mä luulen, että se keskustan tulos on vähän parempi kuin mitä nyt arvellaan. Ja sitten siitä tehdään voitto. Ja se voi olla vaan hyvin vähänkin parempi, koska se kannatus on ollut niin surkea. Se tulos on juuri sellainen, kuin ihmiset haluaa sen vaalipäivänä olla. No totta kai se. Joo, ei se tarkoita sitä, että se tulos on sellainen kuin kepulaiset haluaa. No, Mutta hei Timo, sä kirjoitit tänään Ilta-Sanomissa, että sä olit vähän yllättynyt siitä, että SDP ei tullut enemmän alasta. Että jos SDP tästä Sanna Marinin aamiaiskohusta, niin sanotusta aamiaiskohusta, näin helpolla tai näin pienellä selviää, niin sitten hyvä on. Onhan toi aamiaislaskutus, se on niin kuin ihmisillä ollut tommoinen moraalinen puheenaihe, eli kuinka paljon niin kuin mennään ja veronmaksajien rahoilla ja sitten se on huonosti hoidettu, niin en perusta tätä pelkkiin omia ajatuksia, vaan muutamat demarit olivat jostain mieltä, että 16 tai jotain kohta alkaa olla. Eli me tiedän, että siellä SDP sisällä on pelätty, että tämä tippuu enemmänkin.
Se on kansalaisia puhuttava aihe, vaikka demaripoliitikot mitä sanoo, että toreilla jutellaan vaan kivoja asioita. Tietysti, ja siinähän on myös se, että se tavallaan, se on hyvin yksinkertainen asia ymmärtää, niin kuin nämä pahimmat kohut usein on, ja sitten se ehkä kolahtaa myöskin tähän Sanna Marinin pääkannattajaryhmään, eli pienipalkkaisiin naisiin tai pienipalkkaisiin työntekijöihin. Toki hän on torjunut sitä, vaikka sanoitkin, että kohua on hoidettu huonosti, niin siltä osin kyllä, että hän olisi päässyt paljon vähemmällä, jos hän olisi heti ollut avoin. Että hän on onnistunut näyttämään vähän ylimieliseltä, sanoissaan, että no itse asiassa hän kyllä jatkaisi tätä etua, mutta hänellä nyt ei ole niin kuin aikaa näitä kohuja ratkoa ja sen takia hän ei sitten tätä etua enää käytä. Ja myös ihan vaan se perusasetelma, että hän ajattelee, että tämmöinen niin kuin etuus ehdottomasti kuuluu pääministerille. Niin tässä on kyllä tietysti sellaiset niin kuin elementit siitä, että hän näyttää niin kuin ylimieliseltä ja että se saattaisi vaikuttaa niihin kannattajiin siellä. Mutta mä arvelen, että ne peruskannattajat, demarit, jotka on joka tapauksessa, niin eihän he siitä eihän he tämän perusteella hylkää puoluetta. Erityisesti kun tässä ei ole ollenkaan menty siihen mun mielestä siihen olennaiseen asiaan. Eli missään ei ole tavallaan saatu kuitenkaan vastausta just siihen kysymykseen, mistä sinäkin niin kuin puhuit tässä, että se on moraalinen kysymys, että kuuluuko tämä etu hänelle. Sitä on kysytty häneltä tavattoman monta kertaa, mutta hän ei ole vastannut. Eli hän piiloutuu aina sen taakse, että tämä on sääntöjen mukaista ja että olen tehnyt vaan niin kuin ohjeiden mukaan. Mutta ajatelkaapa, jos edellinen pääministeri olisi esimerkiksi piiloutunut sen taakse, että sääntöjen mukaan tässä veroja esimerkiksi suunnittelen. Kysytään Matti Vanhaselta, entinen pääministeri, niin millä mielellä sinä olet katsonut tätä? Niin, ensin mietin, että niin kuin SDP-kannattajien kannalta, että jättääkö joku valitsematta vaikka kaupunginosan hyvän kaupunginvaltuutetun tai kunnanvaltuutetun valtuustoon sen takia, että on tämä aamieskohu. Mä en usko, että kovin moni jättää. Mutta tässä on jonkinlainen sokea piste. Jossain vaiheessa tullut virhe reilu viimeisen 10 vuoden aikana, että mä muistan mun aikana, kun sitä lakia muutettiin ja se itse asuminen Kesärannassa, siitä ei enää tarvinnut maksaa veroa niin Niin Lipponenhan maksoi. Joo, ja mun alkuvaiheessa oli, mutta sitten muistan meillä valtioneuvoston kansliassa oli tuo Vilavaara, ne kanssa keskusteltiin, hän sanoi, että kun siellä järjestetään lounaita ja päivällisiä vieraille, niin siellä aina jää kylmiöön jää, niin jos siellä on jotain, mikä maistuu, niin käytä hyväksi. Aamiestarpeita mä yleensä kävin siellä Pikkuhuopalahdessa, oli pikkukauppa, kävin siellä itse ostamassa, sain sellaista, mitä haluan. Mä en asunut siellä pysyvästi mutta se on jossain vaiheessa sitten järjestelmä asteittain muuttunut ja kyllä jossain kohtaa olisi pitänyt hälytyskellon soida, että hyvänä, tämähän on, ilman muutahan tämä on työsuhde-etu, josta ei meillä saa työsuhde pyörääkään ilman veroa, että kyllä työsuhde-etu on tietysti, se on osa palkkaa. Tässä on, en mä tiedä, tässä on outo niin kuin sokea piste syntynyt, eikä ole osattu vaan tarttua. Että hallinnossahan tämä olisi pitänyt hoitaa jo ajat sitten. Niin. Nythän eilen tietysti tästä valtioneuvoston kanslia on arvosteltu aika vahvasti myöskin viestinnästä. Ja valtioneuvoston kanslian viestintäjohtaja Päivi Anttikoski nyt sitten ilmoitti, että hän aikoo erota tuosta tehtävästä vain ihan muutama päivä ennen vaaleja. Ja tämä oli sunnuntai-iltana itse asiassa, kun Päivi Anttikoski otti aika voimakkaasti yhteen Twitterissä Iltalehden eri toimittajia. Siellä oli päätoimittaja ja siellä oli Jarno Liskiä ja sitten siellä oli politiikan toimituksen esimiestä, niin heidän kanssaan. Niin mikä juttu tämä oli? Sä tunnet Päivi? No mä tunnen Päiviä ja ihmettelin kyllä sitä Twitter-keskustelua kanssa. Ja totta kai tässä pitää sanoa, en tiedä mitä siellä taustalla on, eli ei pidä sitä ruveta arvailemaan, mutta tämä eron ajankohta, se herättää toki kysymyksiä, että mitä siellä on tapahtunut. Ja sitten kun mennään tähän valtioneuvoston kanssa, mihin Mattikin puhui, niin paitsi että tämä niin kun koko homma on hoidettu miten sattuu, niin myös tiedotus. Ei tietenkään se puhuta. Siellä on ikään kuin tuettu vääriä tietoja olisi pitänyt uskoa. Eli tämä tiedotus ei missään nimessä ole ollut sillä tasolla kuin pitäisi olla. Eli kysymys on, en mä mistään valehtelusta sano, mutta sillä tavalla, että kun ei ole kerrottu kaikkea ja on yritetty todistaa todeksi sellaista asiaa, mikä ei totta ole. Lähteekö sä itse vai saiko sä fudut? Miltä se näyttää? Ei minkään valtakunnan tietoa tietystikään, näyttää pahalta, mutta toki jos oikein ymmärsin, niin hän on sanonut, että hänellä on paikka valmiina. Ja silloin se oikea kysymys on tavallaan se, että miksi hän kertoo siitä nyt. Että silloin on joku syy siihen, että miksi hän julkistaa sen juuri nyt ja se on mun mielestä kiinnostavaa, mä en tiedä.
Minulla ei ole mitään tietoa tästä, mutta siis tämä ajankohtaa, kun hän on valtion virassa, niin on karenssisäännöt olemassa, tietyt määräajat, ja jos hänellä on tiettynä hetkenä alkamassa uusi tehtävä, niin karenssi on tietyn mittainen. Ja mitä tulee tuohon valtioneuvoston viestintäjohtajan niin kuin asemaa yleisesti, niin se on kyllä hankala paikka. Se on puu ja kuoren välissä, siis kysymyksessä on muistaakseni 5 vuoden niin kuin määräaikainen pesti, se on virkasuhde. Ja kun pääministeri on poliittinen ja siinä kun on valtioneuvoston, ja ymmärrän ne paineet, jotka tulee pääministerin poliittisuuden taustalta, niin heilus siinä puun ja kuoren välissä. Se politiikka pitäisi unohtaa, vaikka olisi mitä mieltä pääministeri tahansa. Pitäisi muistaa, että se on virkamiehenä tiedottamassa niitä asioita ja sitten politiikka jää näille poliittisille avustajille. Eli sanotko, ja väkeähän siellähän päät kolisee yhteen siellä valtioneuvostossa, kun lasketaan kaikki, paljonko siellä viestintäosastolla on porukkaa ja pääministeri oma staabi päällä. Mutta yksi syy muuten siihen, miksi voi olla, että tässä on erityisen hankalaa pitää näitä niinku rooleja erossa tai sitä politiikkaa siitä tehtävästä, on tietysti tämä korona. Et nythän on ensimmäistä kertaa sellainen tilanne, jossa tavallaan on pystytty myös tai on pitänyt sillä viestinnällä ikään kuin pyrkii vaikuttamaan kansalaisiin. Ei pelkästään kertomaan, että minkälaisia päätöksiä on tehty, vaan nythän aidosti hallitus on myös halunnut, että näitä koronarajoituksia esimerkiksi noudatetaan. Siinähän perustettiin tämmöinen käyttäytymistieteellinen ryhmä. Eli se on täysin niinku muuttunut ja mun mielestä on tosi kiinnostava ihan oma kokonaisuutensa, että minkälaista se viestintä on ja kuinka paljon sen viestin tarkoitus on niin kuin vakuuttaa ja vaikuttaa. Joo, mutta tässä tullaan siihen, että jatkuiko tämä niin sanottu koronamoodi. Näin, ja sitten tehtiin, että meillä on hieno pääministeri. Ja mä nyt kysyn ihan suoraan, että oliko niin kuin, että pääsi semmoinen vahinko, että valtioneuvoston tiedotus rupesi luomaan imagopolitiikkaa. Meillä on hieno pääministeri. Tältä se on ainakin ulkopuolelta näyttää. Spinnausta, niin kuin Juho Romakkaniemi, keskuskauppakamari Romakkaniemi syytti Antti Kosken spinnauksesta. Mutta Matti Vanhanen, sinullakin oli tietysti pääministeriaikoina napit vastakkain median kanssa useita kertoja. Muun muassa meilläkin on oma historiamme. Mutta sä olit aina kuitenkin tavoitettavissa. Että aika hyvin olit sillä lailla, että jos tarvittiin kommenttia, niin sinulta kyllä sen sai. Niin millä mielellä sinä olet katsonut tätä nykyisen valtioneuvoston kanslian viestintälinjaa? Ensin voi kysyä, että kuuluuko se keskuskauppakamarille, spinnaako joku vai ei. No se on keskuskauppakamarille ja varsinkin Romakkaniemelle kuuluu kaikki. Joo, että sama kysymyksen voi esittää monelle muulle. Timo oikein, siis valtioneuvostossa sen eri ministeriöissä on todella suuri määrä viestintää ja tiedotusta hoitavia. Heidän pitää hoitaa sitä ministeriöiden niin kuin virkatiedotusta, koska ihmisten pitää täsmällinen info saada siitä, mitä määräyksiä on, miten ministeriöt toimii, mitä ohjeita on. Ja se eron pitäminen siihen, että he eivät ole missään tapauksessa niin kuin ministereiden tiedottajia. He eivät ole osa sitä niin kuin poliittista koneistoa. Tämän eron pitäminen tarkkana on iso asia. Ja totta, niin kuin Marja sanoi, että tässä korona-aikana todella niin myös viestinnällä on pitänyt vaikuttaa kansalaisten käyttäytymiseen. Ja siinä mennään niin kuin, ikään kuin viestinnällä toteuttamaan myös sitä hallituksen poliittista tahtoa. Että tämä on uusi piirre, olet oikeassa siinä. Hyvä. Me käydään nyt mainoskatkolla, mutta ihan kohta jatketaan samalla aiheella. Tai politiikalla jatketaan. Ja politiikan aiheella jatketaan. Toinen tämän viikon aihe on ollut perussuomalaisten vaalikampanja, jonka sitten Helsingin kaupungin liikennelaitos päätti poistaa epäsopivana ja ne nyt sen sitten poisti. Tässähän siis vihjailtiin, että maahanmuuttajat menevät asuntojonojen ohitse. Niin Matti Vanhanen, mitä mieltä olit tästä, että oliko se ok poistaa mainoskampanja? Se ei onneksi kuulu minun tehtäviä arvioida sitä, mutta mainoskampanjoita useasti kun suunnitellaan, niin mietitään sitä, että millä tavalla niillä saisi huomiota ja samalla saisi vähän sitä viestiä perille. Että kyllä tässä on niin kuin vaikea tasapainoilutehtävä, koska sananvapautta kuitenkin pitäisi kunnioittaa hyvin pitkälle ja varsinkin vapaiden vaalien järjestäminen, että mielenkiintoista nähdä, mikä on lopputulos tästä. Mitäs sanoo niin, nythän perussuomalaiset on tehnyt aiheesta tutkintapyynnön, niin mitäs sanoo Marja? No tässä on monta asiaa tietysti on se, että onko se mainos niin kuin ylipäätään sopiva vai ei. Ja se on oma asiansa, siitä voidaan keskustella ja olla montaa mieltä. Mutta sitten toinen asia on se, että olisiko se kannattanut tai pitänyt kieltää. Mun mielestä missään nimessä ei. Mä oon tietysti varmaan, kun mä oon toimittaja, niin mä oon niin kuin erittäin laajan sananvapauden kannattaja. Ja sen puolella, että ihmiset näkee, mikä on puolueiden linja ja myöskin, että mikä on heidän tapansa viestiä sitä linjaa. Ja se, että jos tämmöinen
perussuomalaiset on sen tehnyt, niin mun mielestä on silloin ihan fine. Se näyttää, sitten ihmiset tietää. Mutta sitten, että oliko se mainos minkälainen, oliko se hyvä vai huono, niin mä oon itse sitä mieltä, että mun mielestä oli niin huono ja niin kuvottava, että mun mielestä olisi ollut jopa perussuomalaisille itselleen huono, jos se olisi ollut. Että tämä mainoksen niin kuin poistamalla se mainos, niin taatusti tehtiin perussuomalaisille erittäin suuri vaalipalvelus. Et nyt he saavat sekä niin kuin valtavan huomion sille asialle, että he voivat uhriutua sillä, että se on poistettu. Ja sitten kaiken lisäksi fiksujen perussuomalaisten ei tarvitse katsoa näin kuvottavaa mainosta. Miten sanoo Haapala? No siis tuosta Helsingin kaupungin liikennelaitoksen tempusta, niin olisi pitänyt varmaan perussuomalaisten maksaa hirveästi. Sehän onnistui aivan loistavasti. Jokainen keskustelu, joka nytkin käydään, niin sataa suoraan perussuomalaisten laariin. Sitä mainoksesta ei olisi tullut mitään kohoa. Ollaan sitten mitä mieltä tahansa sitä mainosta pois. Mä olisin jättänyt sen poistamatta, kieltämättä. Mä oon nähnyt pahempiakin mainoksia, että ei toi nyt mikään niin kuin siis maailman kuvottavinkaan ollut. Mutta niin nyt se sai kyllä semmoisen julkisuuden ja herätti semmoisen keskustelun, jota niin mä veikkaan, ettei perussuomalaiset edes osanneet toivoa, että tämä toimii näin hyvin. Meneekö se niin, Vanhanenkin on tietysti vaalikampanjoita seurannut, että sataako tämmöiset kohut laariin vai kääntyykö ne itseään vastaan? Mistä se riippuu? Se varmaan sataa laariin, jos ihmiset kokee, että nyt heitä kohdellaan epäoikeudenmukaisesti. Että heitä yritetään jotenkin niin kuin vaientaa tai muuta, että tämä riskineissä on. Mautohan se oli. Juu, sitä ei ole toista. Siitä ei ole epäselvää, mutta mauttomuus on, toiset toimii noin, toiset toisella tavalla. Ja kun Matti sanoi tuossa ensimmäisellä jaksolla, että vaikuttaako nämä niin kuin ylipäätään, jos niin kuin on hyvä kuntavaaliehdokas, niin vaikuttaako mikään kohu mihinkään. Mutta tässä meillä oli MTV ja Helsingin Sanomat teki tässä vaalialla, on kumpikin tehnyt tutkimuksen siitä, että kyllä tämmöinen yleispoliittinen vaikutelma vaikuttaa myös kuntavaaleissa äänestymispäätöksiä, että ei näitä sovi väheksyäkään. Hei, puhutaan vähän vaalitenteistä. Tietysti Matti Vanhanen, oletko katsonut lainkaan? Niitä vaalitenttejä tulee ihan joka tuutista. Vähän. Se on välillä tuskallista katsoa, kun tekisi mieli sanoa. Ihan oikeasti näin se Mitä sanoisit? Mä näin tämän Mainos-TV viimeisen tentin ja siinähän toimittajat onnistuu alkupäässä erittäin hyvin. Joo. Miten se Saarikko onnistui? Hyvin. Hän pärjää. Hän on sanataituri. Mitä siitä jäi mieleen? Nyt siitä on uutisoitu ainakin, että siellä hyökkäiltiin Krista Kiurua vastaan näistä koronarajoituksista. Niin, no, toimittajat sai niin kuin ongittua aidosti jotain todellisuudesta esille. Todellisuudesta. Pane merkille. Saivat ongittua jotain todellisuudesta esille. Sanoin, pari viikkoa sitten valtioneuvoston valtiovarainministerin tehtävät jättänyt Matti Vanhanen. Saivat ongittua ja poimittua jotain oleellista eli pitääkö se paikkaansa nyt, että se Krista Kiuru siellä aika lailla niin kuin linjailee näitä korona-asioita pääministeriöihin? Siis sosiaali- ja terveysministeriöllä on tällaisen pandemian hoidossa on erittäin vahva asema. Ja häntä kutsutaan kuulemma pääministeri Kiuruksi siellä kulissilla. En ole sitä kuullut, mutta siis ministeriöllä on ja pitää olla toimivalta on mukaan. Toimivalta ministeriöllä on vahva asema ja ei tässä pidä niin kuin demonisoida yksittäistä henkilöä eikä ministeriä, vaan että ministeriöllä on vahva asema ja näin se vaan on. Mitäs te olette katsonut? Tietysti Marjakin on katsonut varmasti Ylen vaalitenttejä ja muita, ja Timo on vetänyt omia vaaligrillejään siellä Hanna Vesalan kanssa Ilta-Sanomissa. Niin mitäs teillä on jäänyt vaalitenteistä mieleen? No kaikkea on jäänyt, ja tässä niin kuin Matti tuli just paljastaneeksi, että siellä yritetään, kyllä poliitikot yrittävät piilottaa ja sitten me ongitaan, niin eilen kyllä onnistuttiin hyvin, on siinä ihan samaa mieltä, että se oli aika kiinnostava tentti. Ja näitähän nyt on niin hirveästi, niin kuin puhuttiin tuossa, niin tulee joka tuutista ulos, että jos nyt haluaisi jotain nostoja tehdä sieltä, niin mun mielestä se, mikä oli kiinnostavaa eilen, oli se Marinin kipakkuus. Et mun mielestä siinä ehkä näkyy vähän se, että tämä kohu ja niin kuin se, että hän pelkää vähän jo sen vaikutuksia, koska hän hyökkäsi tosi voimakkaasti niin kuin Halla-ahon kimppuun tästä yleissitovuudesta ja näin. Ja sitten ehkä niin kuin yleisenä huomiona, että siellä oli vähän semmoista niin kuin vaisua. Mun mielestä Ohisalo oli vähän vaisu ja ehkä jopa Andersson pikkusen vaisu. Henriksson semmoista hyvin niin kuin asialinjalla. Mutta muilta oli aika hyvää suorittamista, kyllä sanoisin, mutta että en tiedä sitten, että kuinka pitkälle se kantaa se semmoinen kipakkuus, että auttaako se nyt sitten. Näillähän on vaikeaa, siis hallituspuolueilla, vasemmistolaisilla hallituspuolueilla erottua toisistaan. Että se on yksi selvä ongelma. Että jos ajattelee demareita ja vasemmistoliittoa, niin heillä on niin kuin esimerkiksi hyvin samantyyppinen niin kuin linja. Että siellä sen eroamisen tekeminen on vaikeaa. Ja mä tuossa vielä palaan tuohon Mattiin, että vaikka niin kuin demonisoida
yhtä ministeriä, niin kyllä kun ministereiden kanssa puhuu, niin kyllä ne puhuu ihan nimellä Kiurusta, mutta ne ei tule julkisuuteen sitä sanomaan, koska juuri eivät halua tätä nimipeliä. Mutta siis mitä ne puhuu Kiurusta? Että Kiuru tässä niin kuin jarruna on ja Kiuru niin kuin on SDP:ssä käytännössä niin kuin verrataan, sitä todellakin ministeritasollakin nimitellään pääministeri Kiuruksi, myös demarit itse. Eli tämä on niin kuin ihan mielenkiintoinen. Mutta mitä niin kuin näihin vaalitentteihin tulee, niin yksi pointti, joka näissä kuntavaaleissa on mielenkiintoinen, että mä en muista pitkään aikaa edes eduskuntavaaleissa, että tämmöinen ideologinen ero, kun näissä vaaleissa niin on nyt paljastunut sillä tavalla, että nyt me tiedetään, että tässä on oikeisto vihreällä ryyditettynä. Anteeksi, siis oikeisto ei vihreällä ryyditettynä, vaan vasemmisto vihreällä ryyditettynä. Oikea puoli tuossa. Ja se tulee näissä verokeskusteluissa todella selkeästi tämmöinen ideologia esiin, jota en muista edes aikaisemmissa eduskuntavaaleissa vastaavalla tasolla, että nyt on puhuttu pääministeri Marin, pääomatulo, ensinnäkin kuntaverotuksen progression koventaminen, pääomatulosta siivu kuntaveroihin ja sitten kiinteistöverot, yhteisöverot ja kaikki tämä paketti on ollut verojen rakastajia ja sitten on verotuksen kiristämisen niin kuin vastustajia. Ja Jussi Halla-aho, joka puhuu just AY. Kokoomus. Ja tässä tapauksessa keskustakinhan on nyt löytänyt yllättäen paikkaansa hiukan siellä oikealla puolella, kun ei olekaan enää ollut ajamassa maakuntaveroa, joka on sinänsä muuten mielenkiintoinen keskustan suhtautuminen tähän maakuntaveroon, kun mä muistan 2015 vaaliajalla, kun Juha Sipilä linjasi jo silloin maakuntaveroa, siitä tuli pieni huuto, että eihän se, silloin hän kannatti sitä, että eihän se ole kuin palkkakuitissa, kun se on semmoinen pieni rivi siinä vaan Yle-veron vieressä. Ja tässä on niin kuin keskusta etsii itseään maakuntaveron suhteen. Moneskohan mielipide on menossa nyt mikä on muuten sietämätöntä, että vieläkään, sitäkin on kysytty kaikissa näissä tenteissä, mutta vieläkään me ei tiedetä sitä oikeasti sitä linjausta. Mitä se teidän linjaus nyt on? Jos saadaan, niin... Joo, siis mä omin sanoin sen keskustakannan, siis koko sote-uudistus tehdään osittain sen takia, että terveysmenojen osalla koko valtakunta kattaa sen kustannukset ja sitten eri puolilla maata sairastavuuden ja muun mukaan ihmiset saa tasapuolisella tavalla terveydenhoidon. Ja se, että sitten osa tästä terveysmenosta ruvettaisiin maksamaan maakuntaverolla, jossa tulisi valtavat alueelliset erot, niin sitä me ei hyväksytä. Mutta sitten jos maakunta saa muita tehtäviä, joita siirretään esimerkiksi kunnalta tai ely-keskuksilta, niin vastaavasti silloin tietysti voisi niin kuin teoriassa ajatella, että sitten kunnallisveroa tai valtionveroa alennetaan ja sinne tulee se ylevero. Mutta eikö tästä maakuntaverosta nyt ole kuitenkin jo sovittu hallitusohjelmassa ja sehän on jo valmisteilla siellä? Selvittäminen ja sitä selvitti, komitea asettu sitä vastaan, mutta on siis tehty päätöksiä, että se tulisi voimaan, mutta siitä sisällöstä ja me ollaan kytketty se siihen maakunnan tehtäviin. Ja mitä tehtäviä sinne maakuntaan? Jos maakuntalle tulee vaikka ympäristöterveydenhuolto tai jotain tällaisia, niin sehän se tehtävä on joltain muulta yhteiskunnassa pois ja sillä puolella pitää sitten sitä veroa alentaa vastaavasti. Mutta kyllähän tämä tilanne on todella, se on niin kiinnostava ja käsittämätön, että samaan aikaan Paavo Arhimäki esimerkiksi ja muut puolueet sanovat, että aivan varmasti tulee ja on sovittu, että lainsäädäntö tehdään tällä hallituskaudella. Ja samaan aikaan te sanotte, että on vasta sovittu, että valmistellaan. Niin kuin Esko Kiviranta juuri totesi A-studiossa, että vasta valmistellaan, ei ole sovittu. Kyllä. Joo, ja tässä aidosti on sisältöero, että mä olen huomannut, että esimerkiksi vasemmistoliitolla ja vihreillä ilmeisesti ajatus, että tällä verolla myös voisivat varsinkin rikkaimmat alueet rahoittaa myös terveysmenoja, jolloin se sote-uudistuksen perusidea siitä, että niiden osalla kansalaiset pitää saattaa yhdenvertaiseen asemaan. Eikä niin, että siellä missä on tulotaso korkea, niin pienellä maakuntaverolla ruvetaan ottamaan lisää ekstraa tähän terveydenhoitoon. Ja me ei kannateta tätä. Tämä verotuksen tasauskeskustelu on, niin kuin mitä mäkin olen yrittänyt näissä tenteissä ja muissa, niin esimerkiksi vasemmistoliitolta kysyä, jotka puhuu aina solidaarisuudesta. Ja mun mielestä yksi mielenkiintoinen, ja tässä kuntavero, joka on niin kuin äärettömän epäsolidaarinen alueellisesti. Siinä on tasoitussysteemi, mutta jos ajatellaan, että Kauniaisissa on 17% kuntavero. Jossakin Halsualla 23,5%. Ja kysymys, kaikki sanoo, että siellä taustalla tasapaino, niin kuin tehdään, mutta asukkaan tilinauhassa se ero näkyy, se on dramaattinen, tuhansien eurojen ero. Ja tätä solidaarisuutta, niin kuin kukaan ei halua tästä solidaarisuudesta puhua, halastua sanaa näissä kuntavaaleissa, vaikka ero on aivan huikea kahdella eri suomalaisella palkansaajalla. Miltä se kuulostaa, Matti Vanhanen, nämä niin SDPn ajatukset progressiivisesta kuntaverosta ja sitten pääomaveron suuntaamisesta sinne kuntaan? Kunntavero on jo progressiivinen.
Kyllä. Se on aidosti progressiivinen ja me ei kannateta kyllä sen progression kasvattamista. Jos siihen lisättäisiin progressiota, se johtaa siihen, että tällaisen niin kuin kaikkein aktiivisin osa yhteiskuntaa, niin heillä veroaste nousisi. Ei se muuten voisi toteutua. Ja pääomaveron osalla, niin jos pääomavero laitettaisiin kunnille, ilman että mä en ole tilastoja katsonut, mutta mä veikkaan, että Helsingin seutu, Tampereen seutu, Turun seutu saisi varmaan 5-60% siitä. Se on pääomatulot keskittyy niin voimakkaasti suurimpiin kaupunkeihin, että keskusta ei ainakaan niin kuin alueellisella perusteella sitä ei tule kannattamaan. Eikä muutenkaan, se on järkevä pitää kyllä valtakunnallisena. Ja sama kuin osinkovero. Hyvä. Me jatketaan teidän kanssa ihan kohta, mutta nyt käydään taas mainoskatkolla. Ja politiikalla jatketaan ja puhutaan itse asiassa, äsken puhuttiin veroista, niin puhutaan sitten kun aina sanotaan, että oikeisto ja vasemmistojakoa ei enää varsinaisesti ole. Mutta kun sinä sanoit, että nyt tänne on vähän niin kuin uusi vasemmisto tulemassa, mutta siis samaan aikaan nyt Jussi Halla-aho on kohottanut aika rajuillakin AY-liikettä kritisoivilla lausunnoilla, niin onko meillä muodostumassa tämmöinen tosiaankin uusi blokkipolitiikka oikeisto-vasemmisto kunnolla taas? No tai ainakin niin, että jos tässä on poliittinen kenttä, niin kyllä tässä jokainen on menossa omaan nurkkaansa yhä pidemmälle. Ja sitten tässä keskellä pitäisi olla tietysti semmoisia voimia, jotka pystyvät rakentamaan yhteistyötä, mutta jos kun on tässä, niin ei oikein saa sellaista mielikuvaa ja imagoa, joka herättäisi ihmisiä. Se on pulma. Mutta on selvästi näin on tapahtumassa, mutta se on muutos on aika erikoinen. Sipilän hallituksen aikana mä sanoisin, että perussuomalaiset edusti hallituksen sisällä. He oli vähän niin kuin SAK:n puhetorvi. Ja nyt kun kuuntelee perussuomalaisia, niin he menet ihan toiseen laitaan tässä työmarkkina-asioissa. että erikoisia käänteitä on tapahtumassa. Mutta siis oikeasti kokoomus ja perussuomalaiset on menneet oikealle. Vasemmalla korostetaan sellaisia niin kuin ideologisesti vasemmistolaisia teemoja, tai mistä se tunnistetaan, että kyllä etääntymistä on tapahtunut. No mitäs sanoo Marja? Joo, mun mielestä aika hyvä analyysi tämä, että ajattelit, että teidän pitäisi olla toi matto tuossa keskellä, mutta se on tosi vaikeaa kasvattaa pöytäliinaa, että tavallaan se on mun mielestä Saarikon ongelma, se oli tietysti Kulmunin ongelma, että Sipilähän oli selvästi niin kuin enemmän siellä oikealla laidalla ja hän oli niin kuin yrittäjä. Sitten tuli Kulmuni, joka oli voimakkaasti aluepoliitikko ja nyt Saarikko on vähän niin kuin kaikkea. Että hän niin kuin yrittää olla sitä kaikkea ja se on tosi vaikea paikka. Mutta se, että mä oon vähän eri mieltä siitä perussuomalaisten sijoittumisesta, että mun mielestä itse asiassa sitä Halla-ahon puhetta on tulkittu aika väärin. Mä oon sitä mieltä, että mun mielestä hän todella aidosti yritti vaan niin kuin arvostella sekä työnantajapuolta että työntekijäpuolta ja maalasi itse asiassa aika nerokkaasti niin kuin sen oman, että hän niin kuin tarjosi ratkaisua molemmille. Työnantajapuolelle hän tarjosi sitä ratkaisua, että että joustavoitetaan työehtoja ja näin edelleen ja sitten työntekijäpuolelle hän tarjosi sen, että hei, teidän neuvotteluasema säilyy sillä, että ei oteta tänne yhtään halpatyövoimaa ulkomailta. Et mun mielestä hän kyllä yritti lähteä tuolta ulkopuolelle ja teki sen mun mielestä ihan hyvin. Sitähän on tulkittu noin, kun sä sanoit, että se olisi niin kuin voimakkaan AY-vastainen. He syksyn välikysymyksessä asettuivat jo tänne oikealle. No itse asiassa ei, silloinkin muista muuten itse asiassa sinä eduskunnassa nimenomaan sanoit, että siellä te olette mukana tätä, mutta heidän viestinsä, hehän ei allekirjoittanut sitä kokoomuksen viestiä silloin, että tästä vaan vähän niin kuin allekirjoittavat sen välikysymyksen. Sen välikysymyksen kyllä, mutta eivät kaikkia sen pointteja. Ei, kyllä tässä, no mitä sanoa haavaata? Mä oon kyllä nyt vähän... Mä jatkan vielä loppuun muiden osalta, että okei, on totta kai tämmöisiä puheenvuoroja kyllä, mutta mä luulen, että se ei ole niin voimakasta se heidän niin kuin sitoutuminen sinne oikealle, mutta mitä tulee näihin muihin, niin kyllä muualla se on ehdottomasti näin, että SDP:hän on mennyt voimakkaasti vasemmalle. Siellä on nyt vihreätkin mun mielestä aika lailla siellä, että vihreät, vasemmistoliitto ja SDP on hyvin voimakkaasti siellä vasemmalla. Kokoomuksella on helppo olla oikealla perussuomalaisten kanssa, kyllä, mutta mun mielestä siinä on tapahtunut niin suurta eroa. Mä oon kyllä Matin kanssa hiukan samalla mielellä, että niin kyllä perussuomalaiset tässäkin asiassa niin kuin sanotaan, että Jussi Halla-aho on vähän niin kuin selitellyt tätä jälkeenpäin, että kyllä me vähän niin kuin haukuttiin elinkeinoelämäänkin, mutta ennen muuta painopiste oli tuolla, että kyseenalaistettiin yleissitovuutta ja korostettiin paikallisia. Ja kun taustalla tiedetään, että nyt edetään tämmöistä niin kuin uuden blokkiajattelun syntymistä, koko ajan kuiskitaan, että onko meille tullut porvarihallitus, perussuomalaiset, kokoomus,
Keskustastahan nyt ei tiedetä, missä se rämpii. Mutta niin kristilliset esimerkiksi, ja tästä taustalla kannattaa muistaa semmoinen, joka tämän hallituksen aikana on jäänyt hirveän monelta huomaamatta ja unhoon. Meillä on koko sotien jälkeisen ajan yksi suurimpia porvarienemmistöjä eduskunnassa. Ihmiset luulee ja media luulee ja poliitikot itsekin luulevat, että meillä on vasemmistoenemmistö, kun meillä on tällainen hallitus. Mutta se ei pidä paikkaansa ja tämä perussuomalaisten tulopolitiikka on niin kuin semmoinen, että ihmiset oikein tiedä tätä asiaa. Ja nyt mä näen kyllä samalla kuin Mattikin, että kyllä perussuomalaiset on menossa tuonne oikealle puolelle ja siitä on tulossa yksi koaliitio, että tämä on kaksi napaistumassa eräällä tavalla. Tämmöiset keskipakoissa. Eli puhaillaanko siellä jo kulisseissa jotain porvaripohjaa? Ei minun tieteen mukaan. Ei, mutta mä otan tässä kanssa, mä sanon, että ehkä ei, ehkä joo, mutta kuten sanottu, niin kaikki ovat sanoneet ääneen, että ne ovat nyt valmiita perussuomalaisten kanssa hallitukseen, joka on muuttanut tilannetta joskus esimerkiksi 2017, kun perussuomalaiset hajosi Sinisiä ja muihin. Silloin käytiin, että perussuomalaiset nykyisessä Halla-ahon johdossa ei kelvannut esimerkiksi kokoomukselle. Nyt kelpaa. Se on aivan selkeä muutos. Joo, enemmistön saaminen tulee olemaan vaikeaa, missä tilanteessa hyvänsä. Ajatellaan 90-lukua ja 2000-luvun alkupuolta, niin silloin koko Euroopassa, silloin oli keskusta vasemmisto ja keskusta oikeisto. Kaikki oikeastaan pyrki lievittämään niitä ideologisia eroja ja tulemaan lähemmäksi keskustaa. Ja mä luulen, että se on tämä sosiaalisen median peukutustarve ja muu. Niin siellä erottuu vain sillä, että on ideologisesti puhdaspiirteinen. Ja se on johtanut siihen, että keskipakoisvoima ajaa yhä Sanna käyttää tämä on valtava iso muutos. Tämä näkyy Yhdysvaltojen vaaleissa tavattoman selvästi, että en mä tiedä, mitä Bidenin kaltaista... Identiteettipolitiikka on tullut. Matti pyöritteli pöytäliinaa pyöreää tuossa, että siinä on keskustaa. Mutta kun keskustaakin katsoo, niin keskusta oli viime vaalikaudella tietenkin Sipilän johdolla oikealla, mutta kun se ei oikein tyydyttänyt, niin keskusta lähtikin tuonne takupuolueeksi vihervasemmistolle. Niin mä kysyn sitä, että onko keskustakaan keskustassa vai heiluuko se tuuliviiri vähän, että milloin oikealle, milloin vasemmalle. Jos se olisi tuossa keskustassa, niin se olisi ehkä helpompi ymmärtää, mutta kun se ei oikein ole siinä, vaan se on välillä siellä ja välillä täällä. Politiikassa pitää tehdä kompromisseja. Jos lukee Sipilän ja Rinteen hallitusohjelmat, niin ei ne kovin paljon poikkea tässä suhteessa. No eikö se on kyllä siinä, että jos mä kepulaisia kuuntelin, niin 2015 Sipilä neuvotteli hallitusohjelmaa, ja jos mä oikein ymmärsin, niin Rinteenkin hallitusohjelman määräsi Sipilä. Kyllä, on. Ja sen takia ohjelmat on hyvin samantyyppisiä. Mutta se on erikoista. Mä johdin sekä punamultahallitusta että sit kokoomuksen kanssa tehtyä hallitusta. Punamultahallituksen jälkeen monet halusi kokoomuksen kanssa yhteistyötä, ja sitten kun oltiin kokoomuksen kanssa, niin vähitellen nousi semmoinen niinku semmoinen kaiho punamultahallitusta kohtaan. Ja nyt kun punamultahallitus on, niin taas on Matti, jos kuka tietää tämän keskustelun, koska Kepula on kammo nimenomaan presidentinvaaleissa tehtävässä, kokoomuksen kanssa tehtävästä yhteistyötä, koska siinä on käynyt aina Kepulan puolella. Mihin se johtaa sitten, että jos teille nyt tulee niinkö veret seisauttava vaalitappio, niin mihin se vaikuttaa? Vaikuttaako se jotenkin hallitustyöskentelyyn, vaikuttaako se Annika Saarikon asemaan, mihin se vaikuttaa? Joo, saattahan se vaikuttaa hallitustyöskentelyynkin, mutta millä tavalla? Mä sanoisin, että keskustan sisällä ollaan niin kuin totuttaudutaan siihen, että me emme ole suuri puolue. Me olemme se reilun 10% puolue. Ja me teemme työtä niiden ihmisten hyväksi, jotka antaa meille tukensa. Me käytämme sitä poliittista voimaa, jonka saamme. Jos se on 10%, niin se on se 10% valta. Me totuttaudutaan siihen ja valitaan ne asiat, joita sillä kannatuksella pyritään ajamaan. Tämä on tämmöinen niin kuin sopeutumiskehitys tähän ja yritetään huolehtia siitä, että me pysymme sellaisena yleispuolueena, joka kun tilanteet muuttuvat ja tulee uutta aikaa, niin meillä on kyky sitten kasvaa myös. Matti Vanhanen hän ei ole tässä asiassa nyt ensimmäistä kertaa pappia kyydissä. Paavo Lipposen aikana Matti Vanhanen kirjoitti kirjassa, jossa jo silloin edessä oli vielä Kepun suuria voittoja, niin sanoi, että Kepun pitää tyytyä pikkupuolueeksi ja pyrkiä vaikuttamaan hallituksen vaikka 5. sijalta ja tukea pääministeriä ja siltä kautta saada semmoisia pikkuvoittoja. Eli tämmöinen manhaslainen keskustaliike on ajatumassa tämmöiseksi RKPn kaltaiseksi apupuolueeksi, jos on vähän oikein. Tämä on niin harvinaista puhetta minusta siis se, että niin kuin näin avoimesti tietyllä tavalla sanot sen, että tähän tyydytään. Tämmöiseen, että jos ajattelee vielä Kulmunia, joka oli, että nyt mennään ja keskustasta suurin puolue.
puolue. Ei, joo, suurimmaksi pitää ilman muuta tähdätä, mutta kun kansalaiset antaa kannatuksen, niin ne samalla päättää, että millä voimalla puolue voi toimia. Että... Ja se on se realiteetti, jolla toimitaan. Se voi sanoa niin kuin henkisesti helpottaa kuin tämän Kauas on tultu 80-luvun Väyrynen, Kääriäinen tahtopolitiikasta. Kyllä ollaan nyt kyllä kaukana. Mutta mitä sä itse ajattelet siitä nyt, että kun tavallaan et ole enää ministeri ja oliko se virhe mennä hallitukseen ja voitteko te enää mennä nyt seuraavaan hallitukseen? Onko oppositioonko pitää nyt sitten mennä? Me saatiin satojen tuhansien ihmisten luottamus viime vaaleissa. Me tehdään heidän puolestaan työtä niillä pelimerkeillä, jotka meille on annettu. Ja hallitusohjelmasta saatiin hyvä. Juha Sipilälle valtava kiitos siitä ja tehdään työtä sen ohjelman puitteissa. Mitä sanoo Maria, että mihin se sitten vaikuttaa tämä vaalitulos? Että jos esimerkiksi keskustalle tulee, kun Matti Vanhanen tässä nyt on, niin valtava vaalitappio niin kuin veikataan, niin mihin kaikkeen se vaikuttaa? No en kyllä tiedä, mutta tietysti... Että vaikea sanoa, varmaan niin kuin sinä tiedät paremmin. Tässä oli kiinnostavaa kuulla. Olin oikeastaan häkeltynyt tästä näin suorasta puheesta, että jäin sitä kuuntelemaan. Mutta totta kai se niin kuin politiikan tekeminen on vaikeaa sieltä hallituksesta käsin silloin, jos luottamusta murenee niinkin paljon. Niin totta kai se hankaloituu edelleen. Se on ollut tähän asti keskustalle hankalaa olla tässä hallituksessa edellisen jälkeen täysin toiseen linjaan lähteä mukaan niin kuin heidän joukkoon, jotka kärkkäimmin arvostelivat Sipilää. Niin totta kai se on tosi vaikea paikka, eikä se tästä millään muotoa tule helpottumaan. Mutta se, mitä piti vielä sanoa siitä vasemmisto-oikeisto, ettei jää väärä käsitystä, niin on kyllä sitä mieltä, että perussuomalaiset on mennyt oikealle esimerkiksi verotuksen osalta täysin. Että kyllä he on mennyt sinne. Mutta se, että jos kritisoi AY-liikettä, niin sitä voi kritisoida olematta oikeistolainen. Tämä oli ehkä mun pointti. Aivan. Kyllä me halutaan tietysti, että myös kansalaiset, jotka äänensä antaa, niin he miettii, että mikä on se oikea vaikutuskanava. Joo. Ja esimerkiksi ajatellen ennen muuta maakuntien väkeä. Maakunnilla ei ole valtavan suurta poliittista voimaa olemassa. Et kannattaako se valta pirstoa vai koota? Et se on, me yritetään oma sanomamme antaa, mutta ihmiset päättää lopulta, haluaako he käyttää vaikutusvaltaa vai ei. Niin, olennainen kysymys on nyt sillä lailla, että tämä vihervasemmistolainen hallitus on pystyssä pelkästään keskustan ansiosta. Se kannattaa niin kuin muistaa, että tämä on tämä iso kuvio. Ilman teitä olisi porvarihallitus. Mitä tulee tähän... Niin ei silläkään puolella. Ei siis joo, mutta mitä tulee tähän, että miten hallituksen jatketaan. Mä vedin yhden pykälän poikki tuossa viime syyskuussa keskustan puoluekokouksessa, kun Katri Kulmuni syrjäytettiin. Sen jälkeen mä en ole uskonutkaan, että keskusta lähtee hallituksesta. Se oli tässä kehysriihessä puolivahingossa vähän sattua, mutta vahingossa. Että en mä usko, että näillä kuntavaaleilla on tuon taivaallista merkitystä enää. Miksi ajattelet näin siis? Ei sieltä semmoista tule. Siis kun Keppulle on käynyt jo huonosti, niin ei se enää muuksi muutu. Kyllä. Tällä voi niin kuin mennä loppuun saakka tällä huonolla kannatuksella. Ja ottaa sen, mitä tästä saa niiden omien äänestäjien eteen. Nyt otetaan loppuun kierros, että mitä te veikkaatte vaalitulokseksi? Mitä te veikkaatte, mitä sieltä sunnuntaina vaali-iltana tulee? Tuleeko mitään yllätyksiä vai mennäänkö ihan galluppien mukaan? No, mä keskustan osalla jotenkin elän siinä toiveessa, että se ei olisikaan mikään 11, vaan se olisi 14%. 14 että mentäisiin yli eduskuntavaalituloksen. Se olisi valtava iso henkinen juttu. Vaikka se on tappio kunnallisvaaleihin verrattuna, mutta se, että saataisiin isompi osuus kuin eduskuntavaaleissa, niin se olisi todella yllätys. Tai toivottava yllätys. Mitäs veikkaatte te? Saa veikata muitakin puolueita kuin keskusta? Joo, mä ajattelen, että aika lailla gallupien mukaan mennään. Tämä on mun tuntuma, mutta mun tuntuma on kyllä, niin kuin, että keskustalla menee vähän paremmin. Ja sitten, että se käännetään voitoksi. Ihan vaan sen takia, että siellä on kuitenkin niin paljon ehdokkaita. Keskustalla on eniten ehdokkaita ja kunnallisvaaleissa sillä on suuri merkitys. Sillä on valtava merkitys. Joo, mäkin pidän mahdollisena, että keskusta saattaa sen 13 saada. Torjuntavoitto. Mutta ei se ole tietenkään, siis pitää pää kylmänä, että se tulos on surkea. Umpisurkea. Kepu oli ennen kuntien mahtipuolue. Ja kannattaa muistaa, että tämä Kepunkin ehdokasasettelu, se on pienissä kunnissa, pienillä äänimäärillä ja prosenteista puhutaan. Mutta kokoomushan tämän kisan voittaa ja mäkin luotan gallupeihin. Se on oikeasti perussuomalaisten ja demareiden välillä toinen jäljitys on se, että vihreät ja keskusta. Vihreiden kannatus on suurissa kaupungeissa, keskustan pienissä kunnissa. Onko vielä aikaa? Mua kiinnostaisi itse asiassa sulta kysyä sitä, että kun keskusta kuitenkin saa niitä paikkoja enemmän, että sehän on ihan eri asia, on se prosentit, niin kuinka paljon silloin niin kuin teille merkitystä? Ja, kun mehän tuijotetaan vaan niitä prosentteja. Silloin pienissä kunnissa tietysti ihmisille merkitystä. Se, että omalta kylältä valtuutettu.
niin se on tärkeä asia. Vaikka ne saattaa olla pieniä ne väkimäärät, mutta se, että heillä on vaikutuskanava suoraan, että se on tärkeä ihmisille. Nopeasti Hyvä. sanon tähän vielä loppuun sen, että prosentti vaikuttaa tähän luottamuspaikkoihin valtakunnallisella tasolla, kunnallisiin luottamuselimiin. Se on tärkeä juttu. Hyvä. Kiitos teille. Me ollaan minuutin jo yliaikaa, joten meidän pitää paketoida, mutta me nähdään taas maanantaina ja silloin studiossa puhutaan mistäpä muusta kuin vaaleista. Tietysti paikalla on kokoomuksen Ben Zyskowicz, perussuomalaisten Arja Juvonen, keskustan Katri Kulmuni ja SDPn Maria Guzenina. Ja muistakaahan äänestää. Nähdään maanantaina.